Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Tällä videolla mä haastattelen Sitovicen toimitusjohtaja Pekka Eloholmaa, tosiaan yhtiösuunnittelijan listautumista Helsingin pörssiin. Pekka, ihan ensimmäisenä kysymyksenä sä oot uusi kasvu Inderes TVn katsojille, niin haluaisitko sä kertoa vähän itsestäsi? Joo, Pekka Eloholma nimi ja Sitovicen toimitusjohtaja. Yhtiö liittyi 2017 syksyllä. Yhtiö perustettiin kesällä ja mä tulin sitten melkein siinä heti mukaan. Mä tulin hallituksen jäseneksi ja sitten mä olin jonkun verran hallituksen puheenjohtajana siinä ja nyt viimeiset 2 vuotta ollut toimitusjohtajana. Ja mun tausta on tuolla IT-maailmassa hyvin vahvasti, että siellä mä olen kaikenlaista touhunut ja viime aikoina nyt en voi sanoa, että on ollut muutamia toimitusjohtajapositioita. Nebula oli viimeisin pääomasijoittajavetoinen yhtiö, myytiin Telialle ja sitä ennen sitten mä vedin 7 vuotta Affectua, joka oli listattu yhtiö Helsingin pörssissä ja Business Intelligence oli meidän sauma ja siinä päästiin Pohjoismaiden johtajaksi. Meitä oli kaikkiaan 1200 siellä ja operaatioita kaikissa Pohjoismaissa ja Baltiassa. Ja siinä nyt ehkä tällaiset niin kuin tuoreimmat taustat minusta. Sitovaisista puheen ollen, niin mitä Sitovais tekee ihan rautalankasta väännä? Joo, Sitovais suunnittelee ja konsultoi. Ja se, mihin se kohdistuu, niin voisi sanoa, että se on tämä niin kuin rakennettu ympäristö. Rakennettu ympäristö on vähän outo sana, mutta sillä tarkoitetaan niin kuin käytännössä kaupunkeja, sitä kaikkea rakennusmassaa, mitä siellä on, ja se koostuu noin rautalangasta, kun väännetään, niin taloista ja infrasta. Ja meillä on molempien niin kuin sekä talo- että infrapuolen suunnittelukonsultointi, se on se, mitä me tehdään. Et Sitovice ei rakenna yhtään mitään. Se on niin kuin aina hyvä muistaa. Me emme rakenna. Me ei investoida meidän asiakasprojekteihin. Me konsultoidaan, suunnitellaan. Meillä on aika hyvä paikka tässä arvoketjussa. Kun me ei investoida meidän asiakasprojekteihin, niin tarkoittaa, että tämä on hyvin niin kuin tämmöinen pääoma, kevyt operaatio. Hyvä kassavirta tulee sitä kautta. Ja sitten toinen homma, niin meillä ei ole niin kuin asiakasprojekteihin liittyviä riskejä kovinkaan niin kuin suuria. Voisitko se kuvailla, minkälainen on Sitovicen tyypillinen asiakas tai vähän asiakasjakauma? Joo, meillä on meidän asiakasjakauma isossa kuvassa jakautuu kahtia, että toinen puoli on julkishallinto, siellä on valtio ja kunnat, käytännössä suurimmat, keskisuuret kaupungit siellä, ja sitten toinen puoli on tämä yksityispuoli, ja siellä on ehkä 2 isoa asiakasryhmää, on rakennusliikkeet ja sitten taloyhtiöt. Taloyhtiöllä me tarkoitetaan isompia taloyhtiöitä, joille me suunnitellaan erilaisia, voisi sanoa putkiremontteja, erilaisia korjaushankkeita ja sitten myöskin niin kuin palvontaa näihin hankkeisiin. Ja sitten koko joukko muita teollisia yhtiöitä sitten sen lisäksi. Tässä on nämä isommat asiakasryhmät. Jos miettii sitä kokonaismarkkinaa, missä Sitovais operoi, niin voisitko se kuvata yleisellä tasolla, että kuinka suuri se markkina on, millä maantieteellisellä alueella ja kuinka niin kuin nopeasti tämä kokonaismarkkina kasvaa? Ja ihan vielä viimeisenä, että kuin syklinen tai kuinka paljon kokonaiskysyntä muuttuu yli ajan? Joo. Meidän kokonaismarkkina Suomessa on noin 1,5 miljardia euroa. Ja Suomen lisäksi me ollaan aktiivisia. Me on 2 vuotta sitten, tai vajaa 2 vuotta sitten lähdettiin Ruotsiin, että se Ruotsin markkina on meillä toinen semmoinen kohdemarkkina. Ja Ruotsin kohdemarkkina tässä teknisessä suunnittelussa infraa ja taloihin, niin se on tuppamarkkina Suomeen, 3 miljardia euroa. Kummassakin maassa kasvu on perinteisesti viimeisen 15 vuoden aikana ollut semmoinen reilu 5%, aika tasaisesti. Nyt tällä hetkellä koronan johdosta muutamia projekteja on laitettu niin kuin viime vuoden aikana niin kuin seisomaan, ja nyt uskotaan, että tämän vuoden markkina on semmoinen ehkä -1%, ehkä vähän -1, -2 sillä tasolla, mutta nyt näyttää siltä, että tämä on taas aktivoitunut ja voi olla, että tästä tulee jopa parempikin vuosi. Ja ihan varmasti tämän jälkeen sitten, tai uskotaan, että markkina taas palautuu sinne reilu 10% kasvuun sitten sen jälkeen. Ja syklisyyttä tässä meidän markkinassa pienentää se, että me emme ole, kun me ollaan tekninen konsultti, niin me ei konsultoida tuonne teollisuusprosesseihin. Teollisuus niin kuin kaiken kaikkiaan toimiala, kaikki tiedetään, se on hyvin syklinen. Mutta tämä niin kuin infrarakentaminen ja meidän konsultoisi siihen infrarakentamiseen ja talopuolelle, niin se on huomattavasti tasaisempaa. Että se vähentää tätä meidän, siis Sitovicen niin kuin tätä niin kuin bisnesen syklisyyttä niin kuin merkittävästi.
Ja sitten tämmöisiä ajureita tässä meidän markkinassa, niin kaupungistuminen on yksi iso juttu, joka käytännössä siis tarkoittaa rautalangasta väännettynä sitä, että kun rakennetaan jo rakennettuun kaupunkiin, niin asiat on hyvin monimutkaisia ja silloin tarvitaan niin kuin tätä suunnittelutyötä entistä enemmän. Toinen on sitten tämä niin kuin kestävä kehitys, ympäristönäkökulmat. Entistä enemmän energiatehokkaampia taloja tehdään, mikä on hienoa, että saadaan päästöjä alas. Ja sitten tämä infrapuoli, niin siellä rakennetaan sitten uusia niin kuin julkisen liikenteen muotoja, josta raideliikenne on nyt niin kuin koko Eurooppa-tasolla ja pohjoismaisella tasolla ja Suomessakin niin kuin isossa buumissa tällä hetkellä. Niin tehdään näitä. Nämä on ne kaksi niin kuin pääajuria. Sitten kolmas asia on digitaalisuus, että tämä koko niin kuin rakennettu ympäristö, rakennusteollisuus kaiken kaikkiaan, niin digitaalisuudessa lähti vähän jälkijunassa mukaan, että yksi konservatiivisimpia aloja siinä mielessä, mutta viimeisen muutaman vuoden aikana on päästy hyvään vauhtiin ja se on iso potentiaali. Ja Sitovais on yhtiönä nyt erityisesti kunnostautunut tässä niin kuin digitaalisessa ratkaisussa tälle puolelle ja uskotaan, että se on meillä nyt semmoinen iso potentiaali jatkossa. Minkälainen strategia ja tavoitteet teillä on? Joo, meidän strategia on pitää huoli tästä vahvasta organisesta kasvusta ja hyvästä kannattavuudesta. Että me on pystytty kasvamaan viime vuosina semmoista reilua 10%, jossa on siis yritysostot mukana, mutta siellä on organinen kasvu taustalla. Ja sitten me ollaan tässä meidän toimialalla, verrataan meitä niin kuin listattuihin sitten niin kuin kisajiin, niin meidän kannattavuus on niin kuin alan niin kuin huippua tällä hetkellä. Ja me pidetään niin kuin siitä huoli. Ja loppujen lopuksi, niin kuin mistä siinä on kysymys, on se, että pidetään tästä osaamisesta, motivaatiosta, tehokkaista prosesseista, IT-alustoista hyvä huoli ja tehdään asiakkaille ne asiat, niin kuin me on luvattu, ja sitä kautta se asiakasluottamus niin kuin siinä paranee. Isoja kasvun lähteitä sitten meillä, me nähdään, että on tämä digitaaliset ratkaisut tähän rakennettuun ympäristöön, ja sitten Ruotsi. Että Ruotsissa me on lähdetty liikkeelle toukokuussa 2019, ja me on tehty 4 yritysostoa siellä, ja meillä on nyt noin 250 asiantuntijaa meidän Ruotsi-operaatiossa, eli noin 30 miljoonaa euroa on se tämmöinen niin sanottu running rate liikevaihto tällä hetkellä vuositasolla. Ja me ollaan vielä NIS-pelaaja, ja meidän ehdoton tavoite Ruotsissa on rakentaa sinne samanlainen operaatio kuin meillä on nyt täällä Suomessa. Ja sitten kun se rupeaa olemaan niin kuin sanotaan, jollakin tasolla siinä niin kuin hyvässä mallissa, niin sitten ruvetaan katsoa muita. Tämä M&A-agenda on meillä niin kuin yritysosto-agenda niin erittäin vahva tässä niin kuin uusille alueille menossa. Ja tavoitteista voisi sanoa sen verran, että on linjattu, että meidän kasvutavoite on nyt vähintään 10%, siis liikevaihdon kasvu vuositasolla sisältäen sekä orgaanisen että yritysostopuolen kannattavuustavoite. On se, että me säilytetään tämä huippuhyvä kannattavuus ja todettu, että vähintään 12% on EBITDA niin kuin tästä eteenpäin. Ja sitten kun yritysostoilla jatketaan, niin me on tätä nettovelkaa, sitten tätä leveritsiä, sitten vähän niin kuin käpätty sitä kautta, että sanottu, että se ei tule ylittää 2,5 kertaa meidän käyttökate. Ja sitten osinkopolitiikkaa on linjattu sillä tavalla, että 30-50% vuosituloksesta jaetaan osinkoina, ja siinä oikeastaan kaksi mesitsiä, että se alaraja tarkoittaa, että tavoitteena on jakaa osinkoja, ja yläraja taas tarkoittaa sitä, että me uskotaan, että meillä on niin kuin erittäin hyviä kiinnostavia investointikohteita tähän meidän omaan bisnekseen. Sitten niin kuin sanoit, että olette tehneet ja aiotte jatkossakin tehdä paljon yritysostoja, teidän bisneksessä henkilöstö on tietysti kaikki kaikessa, niin miten te sitoutatte henkilöstöä, varsinkin avainhenkilöitä näissä uusissa yrityksissä, jotka liittyy teidän perheeseen? Joo. Me on onnistuttu ensinnäkin niin kuin olemaan attraktiivinen kumppani näille ostettaville yrityksille, niin se lähtee meidän kulttuurista. Me ollaan hyvin yrittäjävetoinen. Ja nyt kun me jutellaan yrittäjävetoisten yritysten kanssa, niin siinä kulttuurit ensinnäkin kohtaa aika hyvin. Sitten me vietetään hurjan paljon aikaa ennen sitä yrityskaupan niin, kuin niin sanottua allekirjoitusta, niin siinä, että me tehdään yhteinen bisnespläni. Että molemmat tietää, että sitten kun on nimet paperissa, niin mihin suuntaan mennään ja millä tavalla. Että se ei ole niin kuin yllätys enää kellekään. Usein kun se on niin vähän yllätys, niin sitten, että ai jaa, näinkö tämä meni ja minä lähden pois. Että varmistetaan sillä, että suunta on sama
Ja sitten kolmas asia on se, että tämä yrittäjyys on meille niin kuin kaikki kaikessa kulttuurissa, niin meillä on sitten niin kuin takaisin sijoituskomponentti sitten yhtenä asiana tässä meidän yritysostoagendalla, että noin 20% sitä transaktiohinnasta, mikä maksetaan, niin edellytyksenä, että sitten yrittäjät investoi takaisin sitoviseen, joka tuo mukanaan sitoutumisen ja sitten tuo mukanaan sen, että ajatellaan asioista niin kuin samalla tavalla. Ja nyt me on tehty 10 vuodessa niin 56 yritysostoa ja 55 näistä on ollut onnistunutta. Yksi meni vähän pieleen, mutta sekin oli semmoinen viiden hengen konsulttiyhtiö Suomessa. Mutta noin muuten niin kaikki on mennyt kyllä niin kuin oikein hyvin. Ja tämä osa meidän kulttuuria, ymmärretään miten se tehdään, millä tavalla haetaan yhtiöitä, tehdään businessplanit ja sitten tämä integraatio hoidetaan fiksusti. Niin se on niin kuin hyväksi havaittu ja koskaan ei olla täydellisiä mestareita, mutta uskoaksemme ollaan aika hyvällä tasolla tällä hetkellä. Sitten ihan viimeisenä kysymyksenä, miksi te suunnittelette tätä listautumista ja mihin mahdolliset antirahat aiotaan käyttää? Joo, tässä on oikeastaan kaksi isoa asiaa tässä, että miksi. Kohta yksi. Meidän bisneksessä kasvu edellyttää niin kuin rautalangasta, kun vääntää kahta asiaa. Meillä on enemmän asiakkaita ja sitten meillä on enemmän niin kuin asiantuntijoita tekemässä näitä suunnitelmia asiakkaille, joista me laskutetaan. Ja molemmissa niin kuin nähdään, että listattu yhtiö, niin sun tunnettuksuus kasvaa, josta on etua sekä asiakashankinnassa että sitten uusien niin kuin työntekijöiden rekrytoinnissa. Tämä niin kuin tunnettuisuuden nostaminen on se iso asia. Ja sitten se toinen iso asia on tämä meidän kasvustrategia, mistä äsken puhuttiin, että yritysoston linjalla meinataan niin kuin olla aktiivisia jatkossakin, nähdään isoja mahdollisuuksia Suomessa ja Ruotsissa. Ja sen niin kuin mahdollistamiseksi niin on ajateltu, että listaaminen on hyvä vaihtoehto, että voidaan käyttää omia osakkeita sitten maksuvälineenä yrityskaupoissa, ja sitten myöskin meillä on hyvä pääsy sitten niin pääomamarkkinoille, jos on sellaisia tilanteita, että tarvitaan pääomaa. Kiitos Pekka haastattelusta, ja jäädään seuraamaan, miten tämä prosessi etenee. Joo, kiitoksia. Hei.